Lauri pelaa kuin Savela Rauli, niin teipataan kyynärpäät kylkeen ja sitten polvilta. Niin sitten me ollaan niin kuin suurin piirtein samalla lähtölinjalla. Onneksi me saatiin nyt tänne paikallisopas oikein tämmönen. Niin just. Ne on muuttanut tämän radan. Heti on muutettu rata erilaiseksi. Heti kuuluisuus joutuu vähän pistää nimmaria kiekkoon siitä. Oi. Meille, wow. Meille parit korttia. Ja oli heitetään siis tuloskierros. Ja samalla harkataan tää Kusiaismäen rata. Sieltä runataan. Tämähän se on se niinku... Tää kannattaa. Tähän tulee ato. Tästä. Siinähän tää on hyvä skapaa. Oi. No, helppo paluuput. Ai, hanskat puuttuu vai? No ei ne puutu, mutta ne on autossa. Tässä pitää ottaa mukaan. Oli Rauli aika hauska, kun tultiin tuohon parkkipaikalle, niin siinä joku paikallinen sankari kysyin siltä, että missä ykkösväylä on, ja sitten sanoi, että hetken kun jutusteltiin, niin sanoi, että kai sulla on tsuka ja vivot jalassa. Kaupunkilaiset katot tulee tänne. Niin joo. Mitä paikka, me ei oikein välitetä teistä täällä. Vivojen ja tsukien kanssa. Niin. Vivojen. Niin. Sanoppu muut. Eiköhän se siellä ole. Osuiko tikkuun? Lauri osui tolppaa, mut tuli sisälle. No, ei haittaa. Tää on kaikista pahinta, kun niinku kolmosväylällä jo niinku alkaa selkärattanut biisiä. Mitenkin. Tämmöisetkin putit muuttuu saman tien paljon vaikeammin. Oi. En yhtään kiekottanut tuota itse. Mä oon melko varma, että kotilainen pääsee ykkösellä korille, niin se saa aloittaa. Mitä mennäänkö mekin sillä siihen, että mä avaan ykkösellä? Ja säkö meinaat, että mä en pääse ykkösellä korille? Ei ollut kyllä kovin vakuuttavat nuo mun harkkaheitot niin, siihen, joo, mutta... Miten mä lähden kokeilemaan salttia eka? Salttia sinne vaan. Katsotaan, että onks tää liian alipakka. Mulle hirveä jyrä. Niin. Eli liian alipakka. Siihen vähän antaa. Niin ole. Niin kevyt. Ja katsotaan, miten se saltti niin kuin oikeasti. Lupakaa pannukaa. Tuo oli kyllä. Mä oon näitten isojen poikien keimeissä, niin mäkin heitän saltti. Hyvä just, että tuommosia kommentteja, 2-metriset kukot kertoo. Vai sinne? Sinne. No nätisti sit välistä. Toi pelaa, mä sanoin. Ei, ihan karse ei. Aivan kai. Heitetäänkö nyt kuitenkin hanit sinne? No se on hyvä. Se on aika pirun hyvä. Se on niinku sviipis. Tää mätsäsi. No totta kai. Iso poja teillä, niin pienet perässä. Ei tänne ei kannata heittää. Vitsi kun mä kuulen Savelan Rauli, kun osaisit zoomata tämmöselläni. No niin, no sinne se heitti.
editissä sitten tiedätte. Ai mitä bokia? Bokia, tää on pari nelonen hei. Niin no, bokia. Haist ne kuin. Onhan tässä nyt kuitenkin vielä mukille. Nyt mä rupesin epäilemään itse. Kaksi menee tuonne. Niin. Testeri. Mähän sanoin, että bogi. No bogi, joo, tuu ottaa. Kyllä kato, kyllä mä en tiedä, nää tuli semmonen tunne. Tehdään Laurin kanssa seuraava haastevideo, että ne Lauri pelaa kuin Sabella Rauli, niin teipataan kyynärpäätkin kylkeen ja sitten polvilta. Niin sitten me ollaan niinku suurin piirtein samalla lähtölinjalla. Ei tää olekaan niin helppo peli. Ei, oi, oi, oi. Yes. Ei sun muu. Se on sun päkistä. Otit mun päkistä. No niinhän mä sanoin sulle. Ai joo, en mä huomannut. Siis täällä alkaa jokainen väylä metrimäärä kasilla. 80 ja 82, 83, 86. Minttiä taas. Se on kaukana. Ei voi heittää minttiä. Se on huono. Se on huono. Tulee kyllä heti perään toinen. Ei kun mintti. Kyllä, se on vähän parempi. No, puoli siihen. No pääsitte nauraa, mäkin heitän mintti. Eka ampuu. Tuli hauskaa. Niin mitä, oliko tuolla joku tiputus takana? Pitää oikeasti shänkätä. No shänkätä. Kato koko matkaa, että menee pönttöön. Ai oi oi oi. Koko matkan katoin, että menee pönttöön. Ihan jo pelästy. Jos tuo pepperi menee, niin tää loppuu tähän. Me ruutaan ne SM-kisat. Täällä ei varmaan teetkö niin hyvää kuin sen pystyy. Mitään haju. Varosana oli nyt tulee fore. Mä en vielä kauan. Me katsotaas nyt missä se pepperis nyt loppu viimeksi. No kyllä se nyt ringissä on. Mitä nyt Rauli sanoo tähän pepperiheittoon? Päärä. Aika low feelingi noin. On. Mä oikein tiedä miten tähän. Täällä on pokitikka muuten nakuttaa jos. Aha. Siitä välissä. Oi oi oi. Ei oo totta. mä etsäsin sen Lauri heito ihan identtinen. Oi vitsi. Siitä se on pelattava hei. Ei kuule, ei. Se on vaan nää hämisjutut. Sieltä muki. Ei kaukaa mennyt. Ei mennytkaan. Eri paikalla. Oi, oi, oi. Semmonen. Se vanha kunnon mininnostoputki. Just semmonen. No niin, kello rupeaa olemaan 7 illalla, niin me etuysi pelattiin tässä vähän kameran kanssa ja sitten laitetaan kamera pois, että keretään pelaa toi takaysi ja otetaan vielä jotkut loppumietteet, kun päästään tonne maaliin. No niin, 18 väylä, hyvät näkymät. Kuvataan tää viimeinen väylä vielä. Niin, minttiä kättä. Minttiä kättä. Mene se juureen.
Astuit tuommoseen johonkin aivan hirveän kuoppaan. Nyt on kyllä jo. Jos kerran, nyt. On nätti. On se. On se. Teillä on lämmin teltta. Lämmin teltta odottaa. Ei kun oikeelta on. Mä rupean olla kylmä teltta yö. Ei, mutta ratahan oli ihan ok. Niin. Siis ihan hyvä fiilis jäi. Huomenna harkataan niin kuin ajatuksella uudestaan. Paljon meillä Rauli tuloskiesi lopputulos. Ai niin joo. Ihan joo. Mä veikkaan, että jos tuosta ne tuloksen ottais, niin se varmaan plus 20. Tuli. Muutama pyyli tuli. Yksi tai kaksi. Niin. Ihan jopa yksi tai kaksi. Kyllä. Ja nekin taisi olla pääasiassa Lauri heittämiä. Niin.